Ja olen tässä pienessä hyperfokuksessani. Pienessä. Kirjoittamassa saatekirjettä, kirjoittamassa käsikirjoitusta kustannusyhtiölle. Minä ajattelin, että koska minulla on nyt tämmöinen höyry päällä, niin ei se ota, ei anna. Mä lähetän alustavan käsikirjoituksen saatteineen menemään yhteen kustannusyhtiöön, jonka kanssa mä toivoisin, että mä pääsen tekemään yhteistöitä. Mutta jos ei, niin sitten mä teen tämän kirjan omakustanteena. Mutta oishan se tosi kiva nähdä tuokin puoli. Niin mä olen nyt tekemässä tällaisia asioita täällä. Katsotaan miten käy. Pitää aina yhtä jännittävää. Tai siis yhden kerranhan minä olen tämän prosessin tehnyt silloin vuonna 2023. Huomenna 7 Kuopiossa markkinoilla. Ja mitä enemmän mä oon käynyt nyt markkinoita ja mitä lähempänä ne on, sitä vähemmän mä jotenkin valmistaudun niihin. Siis ihan kammottava. Mutta mä oon tehnyt tämmöisiä loitsukynttilöitä. Näitä tulee sienien yöhön. Mutta nämä nyt ei auta mua tässä markkinoille valmistautumisessa. Se, mitä mulla olisi nyt liittyen markkinoihin, on, että mä käyn tyhjentämässä autosta kaikki ylimääräiset. Ja nyt ne on 2 päivän markkinat, niin mun pitäisi olla silleen fiksu, että mun ei ole mitään järkeä. Se on pieni pöytäpaikka. Mun ei ole mitään järkeä pakata kaikkea mahdollista mukaan, vaan olla silleen, että mä voin kuitenkin käydä kotona sitten päivien välissä ja täydentää niitä asioita. Että kaikkea ei kannata. Mutta silleen, että mulla kuitenkin on asioita siellä. Niin semmoista mä nyt yritän tässä saada aivojani ajattelemaan. Nyt taas tiedän, minkä takia mä jotenkin heräsin näin myöhään, mutta no hei, mulla on vielä varttiaikaa. Tai itse asiassa pitäisi olla jo menossa. Itse asiassa pitäisi olla laittamassa autoa pyörimään, kun mä en tajunnut, että on pakkasta, niin siellä on lasi jäässä ja toivon, että se lähtee käyntiin. Mutta siellä toivottiin semmoista jouluista pukeutumista ja jouluista pöytää. Muistin sen just. Ja mulla on olipa kerran mekko musta, pöytäliinat mustat. Mutta mä ajattelin, että mä laitan tämmöiset nämä sarvet. Niin, eikö se ole hyvä? Joulunen. Mä en olisi unohtua pöytäliinat kotiin. Sitten olisi ollut vähän tökerän näköinen pöytä. Mutta joo, onneksi näin ne tässä. Mä oon tosi ajoissa täällä. On siellä jo ovet auki, mutta matka oli nopeampi kuin odotin. Joo, ei kun kamat autosta ja katsomaan, missä mun pöytä on. Kamat on viety pöydän luokse, auto nyt jonnekin, minne se pitää viedä ja sitten kasaamaan pöytää. Mulla on kieltämättä nyt semmonen ihan innostunut olo. Musta tuntuu, että mä oon saanut nyt levätä tarpeeksi ja tehdä omia projekteja tarpeeksi. Ja sit on että on ollut markkinat ja sitten on ollut pari viikkoa väliä ja sitten on toiset markkinat. Niin tää on ihan hyvä väli. Jaksaa keskittyä asioihin ja tuntea taas itsensä semmoiseksi, että jaksaa ja kykenee ja pystyy keskustelemaan ihmisten kanssa. Ja olemaan silleen, että ei vaan murahtele. Niin kyllä mulla on ihan hyvä fiilis tästä. Kuitenkin. Totta kai toivon, että mulla on suurin piirtein kulut on 100 verran tälle kerralle. 2 päivälle. Niin totta kai mä toivon, että se ylitetään ja reilusti. Mutta pääpaino on kuitenkin semmosessa mainostuksessa ja esilläolossa nyt. No niin. Pöytä valmis. Oho, vähän pöytäliinat tuolla miten se. Mutta mulla on nyt täällä, tässä on tämä syötävien puoli. Sitten mulla on poistuvia koruja, kortteja, kynttilöitä, pakkoja, kirjaa, saksia, monsterin silmää. Täällä on tullut joku lumimyrsky sillä aikaa, kun oli tuolla. Mutta hei, ihan jees päivä. Paljon parempi myynti kuin viime vuonna. Mä oon paremmalla paikalla nyt, että on sillä paikallakin merkitystä. Ja toivottavasti mulla on nyt vuoteen ruvennut vähän tunnettavuutta tulemaan sen verran enemmän, että ihmiset tietää,
minun tuotteet ja ne tulee niitä sitten myös niinku asioiksi hakemaan. Että aivan jees. Olen tyytyväinen tähän päivään ja tästä on hyvä lähteä huomiseen, kun mä löydän auton, niin se on varmaan semmonen eskimo. Miksi mulla ei ole takkia? En tiedä. Mitä tekee ihminen lumimyrskyssä? Se on jäätelöä. Kotona uunit on vielä lämpeämässä, mutta muuten on niinku kaikki elukahmat tehtynä. Mutta siis mä taas söin puolikkaan leivän. Musta on aina hirveän ihanaa, kun satutaan Julian kanssa samoille markkinoille. Julia ja hänen miehensä Aleksis tekee näitä Nilsiessä, näitä hapanjuurileipiä, ja nämä on niin sairaan hyviä ihan oikeesti. Ihan niinku mahtavinta ikinä. Mulla on niitä vähän huomenna evääksi pikkuisen. Joo. Mä teen nyt vähän välissä testipolttoa rakkausloitsukynttilästä. Kahtokaa. Siinä on rakkausloitsukynttilä ja nämä on tehty käsin kastamalla mehiläisvahasta. Sitten se on pyöritelty ruusun terälehissä, tämä rakkauskynttilä nimenomaan. Ja sitten siihen on laitettu punaista mehiläisvahaa, värjättyä mehiläisvahaa siihen pintaan. Niin tällaisia ovat loitsukynttilät, mitä on tulossa tonne sienien yöhön. Tai tää on yksi niistä. Seitä. Päivä 2 on alkamassa. Ollaanko me valmiita? Ollaanko valmiita päivän 2? Oletko herännyt jo? Joko on huomenta? Joko on huomenta koilalla? Joko on? Joo. 10 alkaa. Niin, noita hampaat oli. Kotona. Vähän väsyttää. Oli hirmu raskas päivä sen takia, että myynti oli todella huono tänään. En ole ihan varma, että täyttyykö 100 € tältä päivältä myyntiä. Mutta onneksi eilinen oli sen verran hyvä, että se paikkailee vähän tätä, että keskivertona oli semmoinen, nyt sitten semmoinen niinku, no ihan jees, koska oli näin lähellä, eikä ollut kallis tapahtuma. Mutta kieltämättä tämä päivä pikkusen latisti tätä minun eilistä euforia-tunnetta, että näinkö hyvin tämä meni. Mutta ihan siis jees, en jäänyt miinukselle, se on se ensimmäinen asia ja sitten sen jälkeen vähän päälle. Niin. Ihan jees. Ja se tekee tosi rankaksi tämmöiset markkinapäivät, jos sulla ei ole asiakkaita eikä ole paljon ihmisiä, niin se pelkä oleminen, että mulla ei ollut mitään tekemistä mukana, niin mä vaan seisoin ja juttelin jollekin naapureille tai muille, ja se on rankempaa olla markkinoilla, jos siellä ei ole sulla asiakkaita, kuin se, että sulla on valtavasti asiakkaita. Ainakin mulle. Nyt pitäisi vaatteet vaihtaa. Sitten lähteä tallihommille ja kaikkea tämmöistä kodinhoidollista. Ruveta kantamaan kamat takaisin sisälle ja tehdä inventaario ja laittaa verkkokauppaan taas tavarat kasaan, että siellä on sitten jotain mitä ostaa. Joo, tästä nyt lähtee sitten valmistautuminen ihan kunnolla ensi viikon sunnuntaina olevaan sienien yöhön. Ja en tiedä kerkeekö tämä jakso tulla sitä ennen vai ei ehkä, mutta näillä mennään joka tapauksessa. Se on mallinukke. Mulla on tullut niin hyvä mieli tänä päivänä. Mä oon saanut ihan kauheasti ihmisiltä tosi kauniita viestejä. Kun avauduin vaikeuksistani tuossa sienien yön lanseerauksen kohdalla, miten minusta tuntuu, että mä epäonnistuin. Vaikka
siinä oli vähän lastettu itselleni aika suuria odotuksia. Ja sitten petyin niihin omiin odotuksiin. Niin mä oon saanut niin kauniita viestejä ihmisiltä, jotka on kiittänyt ensinnäkin siitä, että on tosi oma itseni, mikä tuntuu tosi hyvälle, että sut nähdään omana itsenäsi. Että sä pystyt tulemaan näkyväksi sellaisena kuin sä just oot. Ja huomata se, että sun kanssa kulkijat hyväksyy sen. Ja ehkä saa siitä myös innoitusta, että ei täällä ole kiiltokuvaa kellään. Mutta täällä tehdään niinku parhaamme. Ja sitä parempi olo on, mitä paremmin pystyy olemaan oma itsensä ja toteuttamaan sitä, miksikä sinut on tänne luotu. Niin. Kiitos. Valtavasti kiitos kaikille ihanista viesteistä ja kommenteista. Ja niistä ihanista muutamista tilauksista, joita mä oon saanut. Kiitos! Tiedätkö sä ne tilanteet, että kun sä lähdet siivoamaan astiakaappia, sä otat sieltä yhden purkin pois, että nyt pitää lähteä hakemaan sitten semmonen joku astia tai pussi, mihin mä laitan sitten kaikki kierrätykseen menevät lasiastiat. Sitten kun sä haet sen pussin, sä huomaat siinä vieressä kamman. Ja sitten sä näet sun koiran. Koira ei arvosta tätä. Ja sieltä koiralta on ruvennut lähtemään karvaa irti. Ja sit sä alat kammata sitä koiraa maton päälle. Totta kai. Sä tiedät, että sä kadut sitä, kun sä kampaat sen maton päälle, mutta poistatko sä sitä mattoa? Et. Sä et poista sitä mattoa. Sä vaan kampaat sen siihen. Sitten sulla on tämmönen kasa koiran karvaa. Ja sitten sä muistat, että sulla on karstat. Sitten sä muistat, että sulla on myös alapainoverttinen. Niin päättyykö minun astiakaapin siivoaminen siihen, että mä rupean kokeilemaan, että miten onnistuu niinku langan kehrääminen alapainoverttinellä koiran karvasta? Jep. Kyllä. Sä on kauheasti saakasta irtoa. Kauheasti saakasta irtoa tällaisia. Niin on. Saaka on hieno koira. Ottakaa nyt. Vadaa. Tässä sitä nyt on. Siinä on koirankarvalankaa. Totesin, että pelkkä koirankarva itsessään, se on ehkä vähän liian lyhyttä. Että siitä pystyisi hyvin niin kuin itsestään kehräämään. Mutta mulla on noita langan jämiä, mitä on jäänyt kaikista päättelyistä neulomisesta. Niin mä karstasin niitä tuon koirankarvan kanssa samaan. Oliko tämä tapuli? Mikä tämä oli tämä villamötös? En muista nimeä. Niin nyt toimii paremmin. Ja ideahan siis tässä tämä yläpainoverttinä on se, mulla ei ole nyt käsiä tähän, mutta tätä pyöräytetään aina tiettyyn suuntaan. Ja sitten täällä, niin se kierre, mikä siihen lankaan muodostuu, niin otetaan aina tätä kättä vähän ylemmäs, niin se kierre pääsee siihen lankaan, joka tekee tämän. Ja sitten kun tämän päästään, niin tässä on kierre, eli tämä pitää kerrata. Niin se tapahtuu silleen, että se vaan niinku se kertautuu itsensä ympärille. Jännittävää. Näin se aika menee. Huomenna on lähtö Kuopioon, Pikku-Pietarin torikujalle. Sitten kesän jälkeen ensimmäisen kerran aitta numero 9 Noidanpuoti aukeaa siellä.
Ja se on nyt sitten 13-15 ja 20-22 päivä 12 auki. Jännittävää. Mä aion ottaa sinne koko varaston, mitä mulla vaan on, ja laittaa kaikki esille. Mulla tulee olemaan aika kiire ja vilkkainen päivä, koska en ajatellut, että mennä sinne etukäteen, vaan menen sinne huomisaamuna tosi aikaisen 10 aukeaa. Niin siinä on sitten ihan koko puodin laittaminen kuosiinsa. Siinä onkin vähän enemmän hommia kuin tuommoisessa messu- tai markkinatapahtumassa. Enemmän tuotteita. Joo, ne on nyt viimeiset tapahtumat tälle vuodelle. Mitä on? Vähän jänskättää. Kello on 5:30. Autolämpäri ja elukoiden hoito ja katso miten valtava pakkanen siellä on. Kohti Torikujaa. Tuntuu vähän jännälle. Olen kesän jälkeen niin älyttömän väsynyt. Niin nyt jotenkin jännä lähteä sinne ihan niinku muutamaksi päiväksi. Parina viikkona. Lähdin just kotipihasta ja mä oon taas niin myöhässä. Mä niinku ajattelin, että mä olisin 7 kaupungissa 50 kilometrin päässä. Kello on 6:45 ja mä lähdin pihasta. No nyt ei ihan mene aikataulut niin kuin minä ajattelin näitten menevän. Mä en taas tiedä mitä tapahtuu. Varmaan jäin tuijottamaan jotakin seinää puoleksi tunniksi. No, on mulla 10 aukee. Niin kyllä mulla on tässä aikaa. Mä oon semmosen tunnin myöhässä mun alkuperäisestä aikataulusta. Oho. Mä 2 tunnissa kerkeen 1 puodin laittaa pystyyn ehkä. Ja laittamaan sinne vähän joulua. Miten mä lähdin tälleen? Mä en taas ymmärrä itteeni. Hello my ghosts. I am back. And set the green light. Käännän teitä. Kyllähän tästä saapi joulupuodin tähän alle 2 tuntiin aikaiseksi. Aivan hyvin. Mikä hätä? Pitikö vähän hakea jatkojohto? Ei vielä mikään hätä. 12 minuuttia vielä aikaa. Ulkovalot ja kyltti ja vähän unohin tavaroita kotiin, mutta ei se mitään. Huomenna tuon sitten loput. Eka päivä ohi. On parkkihallissa. Siis meni yllättävän mukavasti, vaikka oli aika kylmä rupesi olemaan tässä loppuvaiheessa. Piti olla niinku liimaantuneena patteriin kiinni, mutta on tyytyväinen ensimmäiseen päivään. Ja itse asiassa mua vähän jännitti, että minkälainen fiilis mulla on tulla Torikujalle, koska se, miten väsynyt mä olin kesän jälkeen, niin vähän jännitti ikään kuin, että niinku sieltä, vaikka kesä kokonaisuudessa oli ihan mukava, niin se oli niin raskas, että sieltä jäi vähän semmoinen pikkusen negatiivinen vipa siihen, koska mä olin niin väsynyt sitten loppukesästä. Niin vähän jännitti tulla, mutta sitten kun mä pääsin tuohon omaan aittaan ja laitoin siellä sen aitan, ja kun olin siellä, niin sit mulle tuli taas tosi hyvä fiilis ja tosi mukava oli olla siellä, että se oli niin tuttu se aitta ja minun omat kummitukset totta kai. Niin tuli semmoinen hyvä tunne siitä, että tosi mukava lähteä huomenna. Jotenkin. En tiedä, tosi kiva. Jälleen täältä parkkihallista ulos. Herranjestas, miten voi olla näin oikeesti sokkeloinen parkkihalli. Apua. Uudestaan. Siis mä tulin jonnekin toiselle osastolle. Missä se on se ovi? Tuossa. Tää aukeaa. Automaattisesti. Totta kai se aukeaa automaattisesti. Joo, löysin.
mä tässä mietin, että mun pitäisi varmaan joskus tehdä semmonen laskutoimitus, että jos mulla on vaikka 2 markkinat kuukaudessa tai 3 markkinat kuukaudessa, niin kuinka paljon mun pitäisi markkinoista tienata, että mulla olisi niinku, vaikka pystyisin nostamaan itselleni 1000 euroa kuukaudessa rahaa. Mä en tiedä, haluanko mä tehdä sitä, koska en tiedä, rupeako se enemmän ahdistamaan se tietoisuus, että koska se, että vaikka eilen oli niin kuin kohtuullinen myynti, niin siitä lähtee niin paljon, että siitä lähtee ensinnäkin 25,5% veroja, alvia. Ja sitten siitä lasketaan kaikki yrityksen kiinteät kulut kuukaudessa, että paljonko ne on. Sitten sieltä lähtee materiaalikulut niihin kaikkiin tuotteisiin, mitä on. Sitten lähtee ihan niin kuin normiverot. Ja sen jälkeen pitäisi ruveta laskemaan sitä, että kuinka paljon mulla on mennyt tunteja aikaa niiden tuotteiden tekemiseen. Ja että tavallaan itselleni palkka siitä niiden teosta. Ja sitten itselleni palkka siitä, kun mä oon myymässä niitä tuotteita siellä markkinoilla, koska silloin mä en ole tekemässä mitään semmoista lisätuotteita. Ja hyvä olisi itselleen palkka saada niin kuin myös siltä ajalta. Niin mä en uskaltanut ruveta tekemään sitä, koska se saattaisi ruveta tuntumaan tosi isolle summalle. Mutta paljonko siellä pitäisi myydä. Mutta eikö se ollut, että käsityöyrittäjällä, tai siis yrittäjällä ylipäänsä, niin on hyvä olla uskonto 10 ja matematiikka 4. Miten ne nykyään menee? Ei vai. Kyllähän tässä olisi tarkoitus niin kuin toimivaa liiketoimintaa yrittää luoda. Niin nämä luvut olisi oikeasti tärkeitä sisäistää ja miettiä, että mikä on järkevää niin kuin ylipäänsä. Nyt on vuoden on kiertänyt markkinoita. Tässä ruvetaan tekemään semmoista keskiarvolaskentaa. Sen mä tiedän, että kaikista paras päivä myynti, mikä mulla on ollut, oli 900 euroa alvillisena. Ja sittenhän mun pitäisi vielä myös se, että mulla on erilaisia katteita näissä tuotteissa, koska osa mun itteni tekemiä, niissä on paremmat katteet. Osa on jälleen myytäviä ja niissä kateprosentti on mitä vaan 30-40%. Niin sekin hirveästi, että se 900 euron myyntipäivä, niin se sisälsi tosi paljon näitä tuotteita, missä on 30-40% kate. Niin pitäisi ihan eritellä se silleen, että miten, niin kuin, paljonko siitä sitten oikeasti jää käteen kaikkien kulujen jälkeen. Mutta se on niin kuin ollut paras. Ja sitten semmoinen keskiverto on 300-400 euroa per markkina. Ja per päivä. Eihän ne vielä semmoisia summia ole, että millä ihan oikeasti eletään, tai siis riippuu kuka elää, mutta pikkuhiljaa. Mä olen todella onnellinen aina, että jos mä en jää miinukselle markkinoilla. Mutta ne on ne lähtökohdat, mistä lähdetään. Että mä tiedän sen, että niitä myyntisummia olisi todella hyvä saada hyvin paljon ylöspäin, että mä pystyisin ajattelemaan, että se oikeasti kannattaa. Mutta ei se auta kuin kokeilla, koska mitenkä muuten täällä olet ja elät kuin kokeilemalla. Kello on 8.
Mulla on suurin piirtein vähän reilu tunti tässä, että lähden sitten takaisin kohti Kuopiota. Rupean syömään. Ja ehkä pitää itsellensä tehdä jotakin. Mutta mulla on ihan hyvä fiilis taas siis lähteä. Koska eilen oli kulut jo katettu ja on niinku jotenkin tosi rento olo. Mä en tiedä. Mulla on varmaan niinku semmonen vaaleanpunainen kupla mun ympärillä. Ja joka on vaan silleen, oi, kaikki on ihanaa tyyppisesti. Mikä on ihan mukava. Ja on semmoinen olotila, että ei ole semmoinen stressi ja huoli siitä, että no saanko mä nyt tarpeeksi joulumyyntiä vai en. Koska mä saan mitä saan. Mä yritän. Ja sitten saan mitä saan. Ja elän sitten sen tilanteen mukaan, että mitä saan. Ja niin kun nyt tuntuu silleen, että elämä ei ole niin kauhean vakavaa, mitä se on ehkä jossain vaiheessa tuntunut. Vaan on silleen, että menen flown mukana, hyvinkin stressittömänä, katon mitä tapahtuu, koska se ei ainakaan auta, että mä etukäteen stressaan, että voi ei, mun pitäisi saada tietty määrä nytten myyntiä, jotta mä pärjäisin ensi tammikuun tai helmikuun tai maaliskuun, jotka on perinteisesti niitä huonompia kuukausia, varsinkin käsityöläisyydessä, mutta siis tavallaan, että mä haluan löytää semmoisen asiakaskunnan ja tarjota mun asiakaskunnalle tuotteita, joita he tarvitsee ja haluaa myös tammi-helmi-maaliskuussa. Että niin. En osaa nyt stressata tästä aiheesta. Mutta semmoisella hyvällä flowlla menossa. Ja ruokaa. Päivä 2. Ootan kaveria, että se tulee kyytiin. Ja puolen tunnin päästä avataan. 2. päivä. Mun vesipullo on jääty. Mutta viimeinen tunti taitaa kohta lähteä tältä päivältä käyntiin. Vähän viileä on ollut, mutta tosi kiva päivä. Se kun kylmälaukussa jäätyy vesi. Eka viikonloppu 5 minuuttia vaille takana. Täällä on kamomilla pussi ja sitten ashwagandaa näyttää erikoiselle tämä mun juoma. Mutta ensimmäinen viikonloppu Torikujalla oli kylmä. Tänä päivänä oli varsinkin kylmä. Nyt näyttää 18 astetta pakkasta, niin yllättäen tuntuu kylmälle. Mutta ei se mitään, siitä selvisi. Ja myynnillisesti mä oon tosi iloisesti yllättynyt, koska mä muistelin viime vuotta, tosin mulla oli silloin pelkästään 1 pöytäpaikka, nythän mulla on kokonainen aitta. Niin viime vuoden myynnit oli per päivälle noin 100-200 euroa. Niin nyt eilinen oli huippupäivä. Myynti oli jotain tuplat siihen. Niin tosi tyytyväinen on siihen. Ja tämä viikonloppu pelastaa sen verran tätä mun joulukuuta, että ei siinä siis joulukuu itsessään menee ihan kivasti tässä vaiheessa, mutta mua hirvittää tuo alkuvuosi, koska mulla ei ole minkäännäköisiä suunnitelmia, mulla ei ole mitään markkinoita tiedossa, että minne lähtisin, koska ulkomarkkinoille minä en enää lähde. Se on ihan varma niin kuin talvella ulkomarkkinoille. Mutta on vähän semmonen, että what is happening? Niin, tämä viikonloppu nyt edesauttaa sitä, että mulla ei ole niin kauhea ahdistus siirtyä tammikuulle, koska tämä antaa pikkusen puskuria sinne, että ei ole niinku semmoinen hätä-tilanne nyt ihan heti siinä tammikuun alkupäiville. Niin, ihanaa. Mä tykkään siitä mun aitasta. Ei mulla oikein. Siellä on ollut nyt taas kiva olla tälleen pienemmissä pätkissä. Kyllä mä oon tässä pohtinut ensi kesää, koska se kesä oli ihan superraskas. Se oli ihan törkeä raskas mulle. Niin
mä oon pohtinut vähän eri keinoja, että koska mulla yhä edelleenkin ensi kesänä on se aitta siellä, kyllä siellä kannatti olla, että se toi näkyvyyttä älyttömästi ja sitten heinäkuu oli myynnillisesti paras kuukausi, mitä mulla on ikinä ollut niin kuin tämän mun firman aikana. Semmoisia kuukausia, kun olisi kaikki, niin voin sanoa, että sit niin pystyisi maksamaan kaikki laskunsa ilman, että tarvitsisi ahistua niistä, pystyisi ostamaan kaiken sen tarpeellisen ja ehkä pystyisi pikkusen pistämään jopa säästötilille muutaman kympin kuukaudessa. Niin se oli semmoinen kuukausi, että sinne on tähtäys. Mutta raskas se oli, tosi raskas. Niin mä yritän keksiä keinoja, millä mä saisin siitä ensi kesästä kevyemmän itselleni. Se tulee olemaan vähän pitempi kesä vielä, koska torikuja aukeaa vähän aikaisemmin, 24.5. Niin, että mulla ei menisi ihan koko kesä ajaessa Kuopioon ja takaisin. Koska 6 päivää viikossa on aika raju tehdä töitä. Ainakin mulle. Plus siihen kaikki eläimet ja koti ja kaikki tämmöiset näin. Niin, yritän keksiä ratkaisuja, koska vielä ei pysty, ei ollut niin hyvät tulot, että pystyisi palkkaamaan ihmistä töihin. Niin pitää keksiä ratkaisuja. En halua yhtä raskasta kesää. Haluan myös nauttia kesästä, koska kesä on satun parasta aikaa. Yksi asia, mistä mä oon todella iloinen, on se, että mun amiraaliperhoset löysivät uuden kodin. Ja syy siihen, miksi ne on mulla yhä edelleen täällä, on se, että tämä henkilö ei pysty käyttämään hopeaa. Ja näissä on hopeakoukku. Niin mä vaihdan näihin koukun. Mutta mä tajusin, koska näissä on hopeaa myös tämä lenkki, mistä tämä koukku on kiinni tässä. Että kun mä vaihdan tämän ruostumattomaan teräkseen, niin mun pitää yrittää jotenkin saada vaihdettua myös tuo lenkki. Koska hopea on paljon pehmeämpää kuin ruostumaton teräs. Joten, koska se killuu tälleen korvassa, näin, kauniisti lepattaa, niin se saattaa kuluttaa puhkit ton lenkin, jos siinä on ruostumattomasta teräksestä oleva koukku. Niin sen takia mun pitää yrittää vaihtaa myös tuo. Se on siis hankalaa sen takia, että mä oon itse vääntänyt nämä semmoiseksi, että sillä on tämmöiset näin, ja sitten siinä on tuo lenkki, ja sitten toiselle puolelle näin. Niin, ja sitten siitä on ommeltu läpi tää reuna, että se pysyy kunnolla kiinni. Niin mä en ole ihan vielä varma, että kuinka mä teen tähän sen, että mä saan vaihdettua siihen ruostumattoman teräksisen lenkin, ja että se niin kun tulee pysymään, että se pysyy kauniisti siinä, eikä jää hassun näköisesti. Mutta se on mun huomisen päivän homma. Eli näinkin pystyy tekemään. Jos joku materiaali ei sovi, niin esimerkiksi just tämmöinen koukkujen vaihto, niin se kyllä onnistuu. Mutta ne on ihanat. Ne on ihanat, ne amiraalit. No niin. Koira tuli heiluttamaan häntä. Tuo koira tulee syliin. Olemme tulleet Seitan kanssa ilmoittamaan, että aiomme olla muutaman viikon lomalla. Ihan täysin lomalla. Ja se tarkoittaa sitä, että me todennäköisesti nähdään ensi vuoden puolella seuraavan kerran. Ja ajattelin pitää tämmöisen pienen yhteenvedon tästä. Et sinä nuole sitä. Yhteenvedon tästä kuluneesta vuodesta. Noita Metsä on aloittanut toimintansa neuleohjeilla 3 vuotta sitten. Ja mä oon sieltä asti sitä pyöritellyt, että mihinkähän suuntaan mä olisin menossa ja mikähän kiinnostaisi seuraavaksi ja mitähän ottaisi lisää. Ja se on kehittynyt ihan älyttömästi koko ajan eteenpäin ja eri suuntiin ja laajentunut ja supistunut ja
milloin mitäkin minun mieli tekee. Ja itse materiaalisia tuotteita tuli ensimmäisen kerran vuosi sitten syksyllä. Rupesin tekemään niitä. Tai tuossa syksytalvea se oli. Ja oli ensimmäiset markkinat lokakuussa. Ja sieltä asti mä oon kiertänyt. En ole edes laskenut, että monetko markkinat on takana. Aika monet. Mulla on ollut kesäpuoti Kuopiossa. Ja someseuraajakunta on kasvanut. En vielä tiedä tarkkoja lukuja siihen, että mikä on esimerkiksi liikevaihto tältä vuodelta, mutta voin sanoa, että se on kasvanut. Yritys on kasvanut. Tänä vuonna minun parhain kuukausi oli semmoinen, kun myyntiä tuli 5 000 € edestä. Ja siitä ei siis ole otettu alveja pois eikä mitään muutakaan pois, että se on ihan pelkästään mitä on tullut myyntinä tilille. Niin. Ja huonoin kuukausi on ollut semmoinen, kun olikohan 10 €. Ja sitten kaikki loput kuukaudet on ollut mitä vaan siltä ja väliltä. Että keskimääräisesti suurin osa kuukausista on varmaan ollut semmoista noin 1 000 € myyntiä. Ja kuten nyt nokkelimmat arvata saattaa, niin sehän ei riitä siihen, että pystyisi säällisen tulon nostamaan vielä, mutta mä pärjään aika vähällä vielä. Mutta se on kuitenkin noussut, että mä oon siinä mielessä positiivisella mielillä sen suhteen, että tulos on kasvanut joka tapauksessa. Mä jouduin nyt marraskuussa liittymään YELiin, eli sekin kertoo sen, että yrityksen niin kuin työmäärä on kasvanut, kun siihen piti liittyä. Niin sekin kertoo sen, että kasvua on ollut. Mut jaa. Me jäähän Seitan kanssa. Siis minä jään joululomalle. Ja mietiskelen vähän uusia kuvioita ja mikä nyt ikinä sitten, tuleeko joku asia muuttumaan. Mitä tapahtuu ensi vuonna, sitä en tiedä vielä itsekään. Mutta ei mulla oikeastaan muuta kuin sanotaan Seita. Ei kiinnosta, niinkö? Eikö kiinnosta? Niin kokonaisuudessaan mä oon tosi tyytyväinen tähän vuoteen. Mä oon löytänyt paljon semmosia toimintatapoja, mistä mä tykkään. Mä oon löytänyt myös semmosia toimintatapoja, mistä mä en tykkää yhtään, jotka mä voin jättää jo niin kuin pois välittömästi. Ja tässä sitä kehittyy koko ajan. Itsessään noitametsä ei ole alkanut kyllästyttää. Et vaikka välillä ehkä kyllästyttää joku tietty tekniikka. Mutta koska mä oon nyt alkanut luomaan tähän semmoista ympäristöä itselleni, että mä pystyn vaihtamaan mielenkiinnon kohdetta aina sen mukaan, mihin minun mieli menee, niin odotan kyllä ensi vuotta myös jännityksellä. Mutta kasvua on tapahtunut. Kiitos kaikille, jotka ovat tilanneet Noitametsän tuotteita tai ovat tilanneet tätä kanavaa. Se auttaa myös pienyrittäjää selviämään täällä yritysviidakossa. Mutta tämä on ollut tosi kiva vuosi ja on ollut tosi kiva, että mä oon saanut jakaa näitä mun retkiä ja reissuja joka puolelle teidän kanssa. Ja toivottavasti tekin olette saanut niistä jotain irti. Ja ei mulla muuta kuin ihanaa joulua, oikein hyvää uutta vuotta ja
nähdään ensi vuonna. Hei hei!